Ilmataisteluiden ja savuisten taivaiden tuolla puolen Britannian taistelu. Näyttelijäkaarti oli loistava. Christopher Plummer, Michael Redgrave, Trevor Howard, Nimet, jotka aikoinaan toivat kuuluisuutta Valkokankaalle. Nykyään, yli puoli vuosisataa myöhemmin, useimmilla heistä ei ole enää sukunimeä. Mitä tapahtui, kun kamerat sammutettiin? Niiden todellinen kohtalo oli yhtä koskettava kuin niiden kuvaama sota. Laurence Olivier ilmaamarsalkka Sir Hugh Doubtingena. Laurence Olivier syntyi 22. toukokuuta 1907 ja näytteli ilmamarsalkka Sir Hugh Doubtingia 62-vuotiaana elokuvassa The Battle of Britain esittäen loistavaa ja teräväjärkistä sotilasjohtajaa, joka vangitsi Britannian kuninkaallisten ilmavoimien horjumattoman hengen. Tämä rooli merkitsi käännekohtaa Olivierin loistavalla uralla, jota olivat jo leimanneet merkittävät menestykset. Hän saavutti kuuluisuutta vuonna 1948 Hamletin roolisuorituksellaan, josta hän voitti parhaan miespääosan Oscar-palkinnon, ja uudelleen vuonna 1940 Rebeccan roolisuorituksella ja 1955 Richard III roolisuorituksella. Olivierin henkilökohtainen elämä oli kuitenkin myrskyisää. Hänen ensimmäinen avioliittonsa Jill Esmondin kanssa päättyi avioeroon vuonna 1940 ja hänen suhteensa Vivien Leehin oli vaikea tämän mielenterveysongelmien vuoksi. Olivierilla oli 3 lasta, mutta hänen suhteensa heihin oli melko epävakaa. Hän kärsi vakavasta niveltulehduksesta, joka vaivasi häntä myöhempinä vuosina. Hänen omaisuutensa arvioitiin olevan noin $5 miljoonaa. Olivier kuoli munuaisten vajatoimintaan 11. heinäkuuta 1989 82-vuotiaana jättäen jälkeensä merkittävän, mutta myös häiritsevän perinnön. Pääosissa Christopher Plummer ja Colin Harvey. Christopher Plummer syntyi 13. joulukuuta 1929 ja otti vastaan everstiluutnantti Colin Harveyn roolin 39-vuotiaana esittäen rohkeaa ja lahjakasta lentäjää, jolla oli uhkarohkea hahmo. Rooli oli osa vaikuttavaa uraa, joka ulottui sekä teatteriin että elokuviin, ja hän esiintyi elokuvissa, kuten Sound of Music 1965 ja The Insider 1999. Vuonna 2010 hän voitti parhaan miessivuosan Oscar-palkinnon roolisuorituksestaan elokuvassa The Debut 2010, ja samana vuonna myös Golden Globe-palkinnon, mitä vahvisti hänen asemansa yhtenä juhlituimmista näyttelijöistä. Plummerin henkilökohtainen elämä oli kuitenkin täynnä vaikeuksia. Hänen avioliittonsa Tammy Grimesin kanssa päättyi avioeroon, mikä johti kiristyneisiin suhteisiin hänen tyttärensä Amanda Plummeriin. Hän kamppaili alkoholismin kanssa, mitä vaikutti negatiivisesti hänen terveyteensä ja ihmissuhteisiinsa. Hänen avioliittonsa Elaine Taylorin kanssa oli pitkä, mutta ei vailla haasteita. Hänen omaisuutensa arvioitiin $20 miljoonaksi. Plummer kuoli 5. helmikuuta 2021, 91-vuotiaana kaatumisen jälkeen jättäen jälkeensä poikkeuksellisen elokuvallisen perinnön, mutta myös arpia. Michael Redgrave, luutnantti Badina. Maaliskuun 20. päivänä 1908 syntynyt Michael Redgrave otti luutnantti Badin roolin vastaan 61-vuotiaana luoden autoritaarisen ja älykkään hahmon, joka ilmensi sotilasjohtamisen monimutkaisuutta. Redgraven ura ulottui sekä teatteriin että elokuviin, ja hän näytteli ikonisia rooleja elokuvissa Kadonnut nainen 1938 ja Browning version 1951, joista hänet nimitettiin parhaan miespääosan Oscar-palkinnon saajaksi. Hänen yksityiselämäänsä kuitenkin varjosti tragedia. Vaikka hänen avioliittonsa Rachel Kempsonin kanssa pysyi vakaana, hän kamppaili ammatillisten paineiden ja poikansa Corinin mielenterveysongelmien kanssa. Redgrave kärsi myös Parkinsonin taudista, joka haittasi hänen uraansa. Hänen omaisuutensa arvioitiin olevan noin $2 miljoonaa, mutta hän eli yksin ja kamppaili myöhempinä vuosinaan terveysongelmien kanssa. Redgrave kuoli 21. maaliskuuta 1985, 77-vuotiaana jättäen jälkeensä loistavan, mutta myös traagisen taiteellisen perinnön. Susanna York kersantti Maggie Harveyna. Susanna York, syntynyt 9. tammikuuta 1939, näytteli 30-vuotiasta kersantti Maggie Harveyta. Yhtenä elokuvan harvoista naishahmoista York ei ainoastaan huokunut kauneutta, vaan hän myös ilmensi naisupseerin sitoutumista edustaen tuhansia naisten ilmatukijoukkojen WAF-naisia, jotka väsymättä koordinoivat lentoja bunkkereista.
Hänen roolisuorituksensa oli elävä, ilmeikäs ja empaattinen, ja se korosti naisten korvaamatonta roolia sodassa. York oli tuolloin uransa huipulla. Hän näytteli rooleja elokuvissa Ampuvatko ne hevosia? 1969 sai Oscar-ehdokkuuden parhaasta naissivuosasta. Tom Jones hän voitti BAFTA-palkinnon vuonna 1963. 1960-luvulla Yorkia pidettiin älyllisen kauneuden ja perinteisen nokkeluuden ikonina. Hänen elämäänsä leimasi kuitenkin traaginen rakkaustarina. Hänen avioliittonsa Michael Welsin kanssa, joka alkoi syvällä rakkaudella, päättyi avioeroon. Suurin tuska, joka kummitteli häntä läpi elämän, oli kuitenkin rakkaan poikansa menetys harvinaiselle geneettiselle sairaudelle. Äidin suru, joka joutui hautaamaan lapsensa, ajoi hänet syvään masennukseen. Lisäksi neiti York itse taisteli vuosia multippelia myeloomaa luuytimen syöpää vastaan. Tauti heikensi vakavasti hänen luitaan, aiheutti sietämätöntä kipua ja rajoitti suuresti hänen työkykyään. Tästä huolimatta hän eli viimeiset vuotensa huomattavan rohkeasti jatkaen hyväntekeväisyystyötään ja kirjoittaen lastenkirjoja. Hänen arvioidun $2 miljoonan nettovarallisuutensa ansiosta hän eli vaatimattomasti ja omistautui suuren osan ajastaan perheelleen. Neiti York kuoli 15. tammikuuta 2011 72-vuotiaana jättäen jälkeensä runollisen ja liikuttavan taiteellisen perinnön. Trevor Howard näyttelee Ilmavoimien apulaiskomentaja Keith Parkia. Syyskuun 29. päivänä 1913 syntynyt Trevor Howard osoitti 55-vuotiaana kypsää näyttelijätyyliä kuninkaallisten ilmavoimien apulaiskomentajana Keith Parkina. Keith Park ei ollut vain historiallinen hahmo, vaan myös Lontoon puolustusjärjestelmän arkkitehti 1940-luvun kiihkeimpänä aikana. Howard näytteli rauhallista, määrätietoista, mutta paineen alla olevaa komentajaa, joka heijasteli kuninkaallisten ilmavoimien RAF loistavaa puolustusstrategiaa Luftwaffen ilmapommitusten aikana. Varmistaakseen roolin aitouden Howard analysoi huolellisesti aikansa vanhempien upseerien käyttäytymistä. Heidän ilmeensä olivat ilmeettömät, vaikka heidän Spitfire-laivueensa ammuttiin alas joukoittain. Howardin ura on ollut merkittävä vuosikymmenten ajan. Yleisö ei koskaan unohda hänen roolisuoritustaan eleganttina lääkärinä. Lyhyt kokous 1945 tai Hermostuneisuus kolmas mies 1949. Nämä menestykset toivat hänelle Oscar-ehdokkuuden elokuvasta. Hänen lapsensa ja rakastajansa 1960 ja BAFTA-palkinto Avain 1958. Hänen elokuvatähteytensä takana oli kuitenkin myrskyisä henkilökohtainen elämä. Hänen tunnettiin vahvasta, toisinaan itsepäisestä ja vaikeasti hallittavasta persoonallisuudestaan, mikä osaltaan vaikutti hänen unohtumattomiin rooleihinsa, mutta johti myös vakaviin henkilökohtaisiin ongelmiin. Hänen avioliittonsa Helen Cherryn kanssa, vaikka se olikin pitkä, oli täynnä vaikeuksia ja alkoi rakoilla 1950-luvun lopulla. Yksinäisyys ja elokuvateollisuuden paineet johtivat Howardin vakavaan alkoholismiin ja pitkään masennukseen. Hän sai osakseen ankaraa julkista kritiikkiä tuhlailevasta elämäntyylistään, ja pitkät yöt Lontoon baareissa vahingoittivat vähitellen hänen terveyttään. Vaikka hänen omaisuutensa arvioitiin $3 miljoonaksi huomattavaksi summaksi, raha ei tuonut lohtua. Myöhempinä vuosinaan Howard asui lähes kokonaan yksin pienessä talossa, ja hänen terveytensä oli vaurioitunut vakavasti alkoholismin vaikutusten vuoksi. Hän kuoli 7. tammikuuta 1980. 74-vuotiaana jättäen taakseen loistavan uran, mutta myös elämän, joka oli täynnä koskettavia muistoja loistavasta ja traagisesta henkilökohtaisesta elämästä. Kenneth More, Oberst Bakerina. Kenneth More syntyi 20. syyskuuta 1914 ja näytteli 54-vuotiasta Eversti Bakeria. Elokuvassa hän toi eloon luotettavan upseerin, joka yhdisti taistelevat yksiköt. Moren roolisuoritus oli ainutlaatuinen, koska se oli täysin autenttinen ja perustui hänen omiin taistelukokemuksiinsa Britannian kuninkaallisessa laivastossa toisen maailmansodan aikana. Moren ei tarvinnut liioitella vangitakseen sotilaan olemuksen, hän ymmärsi tunteen, joten nuorien miesten johtaminen kuolemaan tuo ja siihen liittyvän vastuun. Ennen tätä monumentaalista projektia Moren ura oli jo vakiintunut klassikkoteosten kuten Laajenna taivasta 1956
elokuva, josta hän voitti BAFTA-palkinnon parhaasta miespääosasta yksijalkaisen lentäjän Douglas Baderin roolisuorituksesta, joka on sotaelokuvien mestariteos. Pisin päivä 1962. Hänen henkilökohtainen elämänsä oli kuitenkin surullinen tarina, jossa oli monia vakavan sävyjä. Hänen ensimmäinen avioliittonsa oli rauhallinen, mutta toista leimasivat jatkuvat konfliktit ja jännitteet. Perheriidat saivat Mooren, aikoinaan iloisen ja eloisan miehen, vetäytymään, melankoliseksi ja eristäytymään muista. Suurin tragedia tapahtui, kun hänellä diagnosoitiin Parkinsonin tauti 1970-luvulla. Tämä heikentävä sairaus vaikutti vakavasti hänen liikuntakykyynsä ja ääneensä, keskeyttäen ja lopulta lopettaen hänen elokuvauransa. Vaikka hänen omaisuutensa arvioitiin olevan noin $1,5 miljoonaa, hän käytti suurimman osan siitä kalliiden hoitojensa maksamiseen. Viimeisinä vuosinaan hän eli lähes täydellisessä eristyksissä ulkomaailmasta ja taisteli hiljaa tautia vastaan. Moore kuoli 12. heinäkuuta 1982 67-vuotiaana Parkinsonin taudin vakaviin komplikaatioihin. Hän jätti jälkeensä suuren elokuvallisen perinnön, mutta se oli myös syvä menetys hänen faneilleen, jotka surevat artistin kohtaloa. Robert Shaw everstiluutnantti skipperinä. Robert Shaw, syntynyt 9. elokuuta 1927. Näytteli 42-vuotiaasta everstiluutnantti skipperiä osoittaen lentäjän poikkeuksellista voimaa ja kokemusta, joka vaikutti merkittävästi Yhdysvaltain ilmavoimien hävittäjälentäjien horjumattomaan taisteluhenkeen. Tämän elokuvan jälkeen Shawn ura saavutti uuden huippunsa rooleillaan elokuvissa Tappajahai 1975 ja Rakkaudella Venäjältä 1963. Hän sai Golden Globe-ehdokkuuden roolistaan elokuvassa Kaikkien vuodenaikojen mies 1966 ja BAFTA-palkinnon roolistaan elokuvassa Noituri 1973. Shawn henkilökohtaista elämää kuitenkin vaikeutti alkoholismi, joka johti hänen avioeroonsa vaimostaan Mary Uresta, joka on kanssa hänellä oli 3 lasta. Myrskyisä avioliitto ja vaimon kuolema vain pahensivat hänen kärsimyksiään. Hänen omaisuutensa arvioitiin olevan noin $2 miljoonaa, mutta hänen ylenpalttinen elämäntapansa johti taloudellisiin vaikeuksiin. Shaw kuoli sydänkohtaukseen 28. elokuuta 1978, 51-vuotiaana jättäen jälkeensä ikimuistoisen, mutta syvästi katuttavan elokuvaperinnön. Alla esittelemme yksityiskohtaisen ja laajennetun version jokaisesta hahmosta, paljastaen historiallisen kontekstin, roolin psykologian ja näyttelijöiden elämän piilevät puolet. Pyynnöstä olemme säilyttäneet tähdellä raijuustoa, kuten baron Jürgens von Richter. Elokuvassa paroni Richterin roolia näytteli saksalais-itävaltalainen näyttelijä Kurt Jürgens, joka syntyi 13. joulukuuta 1915. Britannian taistelu 53-vuotiaana. Hän ilmensi viekasta, eleganttia ja komentavaa saksalaista diplomaattia, jolla oli keskeinen rooli konfliktin toisen osapuolen kuvaamisessa. Hänen roolisuorituksensa havainnollistaa elävästi valtavaa poliittista jännitettä, jota koettiin jo ennen ensimmäisen laukauksen ampumista. Vaikuttavan kokonsa ja syvän äänensä vuoksi Jürgensille annettiin lempinimi Lempeä jättiläinen, mutta hän säteili aina valtavaa energiaa valkokankaalla. Jürgensin kansainvälinen ura elpyi sodan jälkeen elokuvien Kuten myötä. Vihollinen alla 1957. Minä vakooja, joka palasi kylmästä 1965. Hän voitti Volpi-cupin Venetsian elokuvajuhlilla ja oli ehdolla Golden Globe-palkinnon saajaksi, mitä vahvisti hänen asemansa yhtenä Hollywoodin suosituimmista eurooppalaisista näyttelijöistä. Hänen moitteettoman ulkokuorensa takana piili kuitenkin syviä psykologisia haavoja natsiajalta. Vaikka hän ei palvellut suoraan natsiarmeijassa ja hänet jopa vangittiin keskitysleirille asepalveluksesta kieltäytymisen vuoksi, Jürgens tunsi aina sanoin kuvaamatonta syyllisyyttä ja melankoliaa kotimaataan kohtaan. Hänen rakkauselämänsä oli myrskyisää, jota leimasivat 5 avioliittoa, joista 3 päättyi katkeraan avioeroon, mikä johti kireisiin ja etäisiin suhteisiin hänen lapsiinsa. Hän turvautui alkoholiin turruttaakseen kipua, ja hänen vakava riippuvuutensa tuhosi vähitellen hänen aiemmin vahvan terveytensä. Huolimatta arvioidusta $4 miljoonan nettovarallisuudesta ja useiden luksuskiinteistöjen omistuksesta, Jürgensillä ei ollut todellista perhettä. Traagisesti hän kuoli äkillisesti sydänkohtaukseen 18.
Kesäkuuta 1982, 66-vuotiaana, päättäen loistavan elokuvauran, jota olivat varjostaneet henkilökohtainen tragedia ja sietämätön kärsimys. Nigel Patrick Everste-Hopena. Nigel Patrick syntyi 2. toukokuuta 1912 ja näytteli 57-vuotiasta Eversti Hopea. Hän herätti henkiin tinkimättömän upseerin ja vangitsi aikansa brittiläisen eliitin elegantin johtajuuden hengen. Patrickin roolisuoritus huokui ehdotonta aitoutta, sillä hän kuvasi komentajia, jotka pysyivät rauhallisina jopa vaikeimmissa tilanteissa. Hienostuneella käytöksellään ja moitteettomalla näyttelijäsuorituksellaan hän ilmensi perinteistä upseeriluokkaa. Patrickin ura oli erittäin menestyksekäs 1950- ja 1960-luvuilla, ja hän näytteli elokuvissa, kuten Herrasmiesten liitto EU-akustinen este näyttelijän uransa ansiosta hän oli ehdolla useisiin arvostettuun BAFTA-palkintoon. Hienostuneesta elokuvaroolistaan huolimatta hänen henkilökohtaista elämäänsä leimasivat kuitenkin epäonnistuneet ihmissuhteet. Hänen 3 avioliittoaan päättyivät katkeriin avioeroihin, mitä jätti hänet yksinäiseksi ja salaperäiseksi hahmoksi kollegoilleen. Tämä emotionaalinen pettymys johti alkoholismiin, riippuvuuteen, joka pilasi hänen terveytensä ja vahingoitti hänen mainettaan elokuvateollisuudessa. Hänen uransa alkoi takkuilla 1170-luvun lopulla, kun alkoholismi vei häneltä käsikirjoitusten ulkoa opetteluun tarvittavan älykkyyden. Tämän seurauksena hänen arvioitu nettovarallisuutensa kuolinhetkellä oli vain $1,2 miljoonaa, josta suuren osan hän käytti ylelliseen elämäntapaan ja kalliiseen avioerokorvaukseen. Hän kuoli 21. syyskuuta 1981, 69-vuotiaana keuhkosyöpään, vuosien tupakoinnin ja runsaan alkoholin käytön seuraukseen. Nigel Patrick menehtyi rauhallisesti jättäen jälkeensä merkittävän uran, mutta myös tuskallisen perinnön lahjakkuudesta, joka ei kyennyt voittamaan omia rajoituksiaan. Ralph Richardson ja Sir David Kelly vastaan. Ralph Richardson, yksi brittiläisen teatterin 3 suuresta mestarista, syntyi 19. joulukuuta 1902 ja näytteli Sir David Kellyä 66-vuotiaana. Elokuvassa hän näytteli loistavaa sveitsiläistä diplomaattia, joka yritti estää sodan salaisilla diplomaattisilla kanavilla. Richardson toi rooliin eleganssia, rauhallisuutta ja viisautta osoittaen yleisölle, että sotaa ei käydä vain ilmassa, vaan myös diplomatian neuvottelupöydässä. Kun Richardson otti tämän roolin vastaan, hän oli jo elävä legenda elokuviensa Kuten ansiosta, langennut idoli 1948, Minä Chicagon lääkäri 1965, BAFTA-palkittu elokuva. Akustinen este 1952 ja New York Film Critics Circle palkinnon. Harva kuitenkaan tiedä, että toisen maailmansodan kauhistuttavat muistot, joiden aikana hän palveli merijalkaväessä, vaikuttivat häneen syvästi. Tuhojen kuvat aiheuttivat hänelle pitkäaikaisia ahdistuneisuushäiriöitä. Myös hänen avioliittoaan rasittivat vakavasti hänen vaativa työaikataulunsa ja taipumuksensa ylityöhön, mitä johti emotionaaliseen etääntymiseen vaimostaan ja lapsistaan. Elämänsä viimeisinä vuosina Richardson kohtasi odottamattomia taloudellisia vaikeuksia sotavelkojen ja omaisuutensa huonon hoidon vuoksi. Tästä huolimatta hän säilytti sivistyneen herrasmiehen arvokkuuden loppuun asti. Hän kuoli 10. lokakuuta 1980 80-vuotiaana äkilliseen aivohalvaukseen. Hänen perintönsä ulottuu legendaaristen esiintymistensä lisäksi myös oppitunnin todellisen taiteilijan sinnikkyydestä vastoinkäymisten edessä.